Moi! Joo, nyt tulis rahan säästövinkki. Eli jos liikkuu, niin tulee nopeammin nälkä kuin jos ei liikku. Sitten kun ruoka on kallista, niin elikkä älä liiku ikinä mihinkään, älä tee mitään. Oot vaan himassa, nukut koko ajan. Niin säästät rahaa. Ja kun ei mene ruoka, rahaa. Älä käy missään, et tee yhtään mitään. Nysväät vaan himassa koko ajan. Ja kun nukut, älä laita vaatteita päälle, niin ei likastu vaatteetkaan, niin siis jumalautsiin säästää rahaa. Repairska ei keksi näin hyvin säästövinkkejä. Voi raamattua niin. No lainat kirjastosta lainat raamatun ja se on siinä. Mitä sitä muuta kaipaa kuin raamattua?